Tämän päivän aiheena meillä on tyylien muokkaus. Ja se löytyy tuolta ylävalikosta kohdasta muotoile. Ja sieltä sitten valitaan tyylit ja muotoilut. Ja tonne sivun oikeaan laitaan sitten tulee noita erilaisia tyylejä, joita voi alkaa muokata. Et sieltä voi ensin valita oman tuolta ihan alhaalta, niin saa valittua kaikki tyylit. Ja nyt sieltä voi valita haluttavan tyyli, jota muokataan. Kun sen on valinnut, niin siinä oikealle puolelle on tommonen nuolikohta, jota voi klikata. Sitten sieltä valitaan muokkaa. Ja nyt sen pystyy antamaan leipätekstille nimen, jos haluaa. Se pyyhitään edellinen pois ja sitten se voi kirjoittaa sen. Esimerkiksi kiva tyyli. Ja sitten sitä pystyy vaihtamaan sitä, että minkä tyylillä se teksti on kirjoitettu. No se menee kaksoiskuukausi. Ja sitten sen tyylin fonttikokoa. Tai sitten niinku... Ja jos haluaa sen boldattuna tai vinona. Ja sitten kun on valinnut kaikki mitä haluaa, niin painaa OK. Ja nyt voi kirjoittaa sille jotain.